Sinä näet jo todennäköisesti eiliseltä pyörätreeniltä kaikki hehkeimmät palat. Mutta päivän aihe, FTP-testi, pyöräilijän, triathlonistin tai jopa aktiiviliikkujan mahdollisesti paras ystävä. Kyseessähän on tosiaan näppärä 20 minuutin pyörätesti, jossa saadaan selville arvio pyöräilijän 60 minuutin maksimitehosta. Tämä FTP-testihän tulee tosiaan sanoista Functional Threshold Power, eli yleisesti puhutaan kynnystehosta. Mitä tämän testin tekeminen sitten mahdollistaa? Saadaan totta kai arvio siitä FTP-luvusta, joka yleisesti pyöräilymaailmassa kertoo aika hyvin sen, että minkä tasoinen pyöräilijä on kyseessä. Eli yleisesti voidaan näin sanoa, että mitä enemmän watteja, sen parempi. Tämä testi on myöskin aika hyvä mahdollistaja sille, kun halutaan saada selville oman pyöräilyharjoittelun eri tehoalueet. Esimerkiksi tämä FTP-testissä saadun luvun voi syöttää useampia harjoitusohjelmia, jotka antaa hyvin osviittaa harjoituksen tehoalueesta. Tässä käytössä on esimerkiksi Training Peaks, joka antaa seuraavat lukemat 250 wattin FTP-tulokselle. Niin kuin nähdään, peruskestävyysharjoittelu tapahtuisi siinä tehovälillä 0-189 wattia ja tämä niin sanottu kynnysharjoittelu tapahtuisi taas välillä 228-264 wattia. Aika näppärää ja näitä laskureitahan löytyy vaikka ja mistä. Lisäksi tämä testi tarjoaa helpon seurattavan luvun, joka mahdollistaa sen, että oma harjoittelu voi seurata esimerkiksi kuukausittain, mahdollisesti tekemällä tämä FTP-testin. Ja mikä oikeastaan vielä parempaa, niin tämän testin voi tehdä joko kotona omalla treenerillä ja tämän lisäksi oikeastaan kaikilta kuntosaleilta. Esimerkiksi löytyy wattbike, jota pystyisit hyödyntämään tämän testin tekemiseen. Mutta on myös hyvä huomioida, että tämä FTP-testi ei välttämättä kerro ihan koko totuutta. Nimittäin kun puhutaan pyöräilystä, niin aika usein mukaan tulee mäet. Tällöin ratkaiseva tekijä on pyöräilijän tehon suhde omaan painoon, josta yleisesti puhutaan wattia per kilo. Tämä suhdeluku saadaan helposti jakamalla oma FTP-tulos omalla painolla. Esimerkiksi Trainer Roadin alustalla nähdään, että saadaan luku 3,3 wattia per kilo. Ja mikäli halutaan verrata tällä softalla, että miten tämä luku sitten vertautuu muihin kuljettajiin, niin nähdään, että ollaan siellä ylimmän kvartaalin paikkeilla. Ja sitten taas parhaimmilla prosentilla, ainakin tällä alustalla, niin luku alkaa olla 4,6-4,7 wattia per kilo. Lisäksi voidaan käyttää esimerkiksi hyvin kuuluisaa Andy Cogganin taulukkoa, josta nähdään, että tämä tulos sijoittuisi sinne moderate-luokkaan. Eli oltaisiin niin sanotusti semmoinen kelpo kaveri, kun taas parhaimmilla luvut alkaa olla siellä 5 ja 6 hujakoilla. Eli pitkä matka sinne, mutta täytyy huomioida, että nämä on sitten taas niinku ihan maailman kärkiluokkaa. Myöskin vaihtoehtoja löytyy runsaasti näille FTP-testeille. Varmasti yleisimmin käytetty testi on nimenomaan tämä 20 minuutin testi, joka löytyy esimerkiksi Zwiftistä. Tällöin tämä saatu tulos tästä 20 minuutin testistä kerrotaan luvulla 0,95, joka sitten arvioi sen maksimitehon, jota voi ylläpitää 60 minuutin ajan. Eli toisin sanoen, mikäli meillä on kaveri, joka ajaa tämän 20 minuutin testin keskiteholla 250 wattia, niin se tarkoittaa sitä, että maksimiteho, jota kyseinen kaveri pystyy ylläpitää tunnin ajan, niin on 237 wattia. Tämän lisäksi Zwiftissä on vaihtoehtoisesti 2 ramppitestiä. Ensimmäinen on light-versio, joka on suunnattu alle 60 kilon tai vähemmän kokeneelle kuskille, ja toinen vaihtoehto taas painavemmille tai kokeneemmille kuskeille. Ramppitesti alkaa 100 wattista ja tässä testissä teho nousee minuutin välein 20 wattilla ja tässä ajentaa niin kauan, kunnes ei enää kerta kaikkiaan jalat riitä, eli uupumukseen saakka. Ramppitestissä tämä tulos puolestaan saadaan parhaan minuutin tehosta, joka kerrotaan sitten kertoimella 0,75. Eli jos meillä on kaveri polkenut kaikki minuutit tehoalueiden mukaisesti ja viimeinen kierros loppuu siihen 360 wattiin, se kerrotaan sillä kertoimella ja tällöin FTP-luvuksi saadaan se 270 wattia. No sitten hypätään vielä Zwiftin puolelle ja katsotaan mistä löytyy mitäkin. Kun tämä testi haluaa tehdä helppo homma, kirjoitetaan sisään, yhdistetään treeneri ja siirrytään välilehdelle Workouts. Täältä löytyy alhaalta FTP-testit-osio, josta löytyy sekä ramppitesti sekä tämä 20 minuutin testi. Ja ainahan on mahdollista myös ajaa se 60 minuutin omana vapaana ajana ja katsoa, että mikä se oma paras tulos. Mutta täytyy huomioida se 60 minuutin all out effortti, niin se vaatii aika paljon
henkistä kanttia, joten sen takia nämä lyhyemmät testit on aika helppo vaihtoehto lähestyä tätä FTP-testiä. Ei muuta kuin kiitoksia tämän lyhyen tutorialin katsomisesta ja laittakaa tuohon alle parhaita vinkkejä FTP-testin suorittajalle. Ei muuta kuin seuraava kertaa.